ette tee mitään muuta kuin pelaatte. Eihän teistäkään ole mitään apua. Yksin tässä joutuu kaiken tekemään. Paljon onnea vaan, paljon onnea Mikko, paljon onnea vaan. Meni Mikaelillekin. Voi ei tää tule mennä. Eikö? Ei. Kuka ton on tehnyt? Minä. Kuka? Minä Mikko. Okei. Et ole mukaan mukana. Kota. Sano, älä kiusaa mua. Älä kiusaa mua. En mä edes kiusaa sua. Mä en pääse. Laita se siihen istumaan. Saat mä laittaa? Mä laitan itse se istumaan. Oi vitsi, tyttäsit vasta. Laiski. Kahden outi joo. Mä en oo.